Menisin sanoa huomenta, mutta kello on jo itse asiassa 2:20. No mutta tää on huomenta mulle, koska mä oon ollut taas eilen vähän juhlimassa. Et se siitä selvästä viikonlopusta sitten. Ilma on ihan vitun upea ulkona. Siellä vaistaa aurinkoa. Mulla on tossa just mun huonekasvit tuolla takapihalla vähän ulkoilemassa nekin. Ja mä pistän heti kuvia, kunhan tuo kameran akku latautuu, niin saan ne sieltä ulos. Tänään sitten, enpäs tiedä mitä taas tulee tehtyä. Toivottavasti, okei, nyt mä en sano enää, että mä en mene juomaan tai mitään, koska niin todennäköisesti tulee tapahtumaan. Meille mentiin herkkuun tosiaan ja siellä sitten mentiin kello 10 jotain siinä 10:30, niin siellä oli euron tuopit ja niitä sitten 6 olutta, kiitos. Ensiksi ja sitten kerettiin juomaan ne, niin sitten ennen 12 taas uudestaan 6 olutta, kiitos, koska sitten oli vielä 2,50, niin ei tarvinnut ostaa kuin yksi normaalihintainen juoma koko illan aikana ja olin ihan päissäni kyllä. Ja siellä sitten näkyi taas tuttuisi näkyi toi Erik, joka on yksi brasilialainen ja sillä oli vähän huono olo nyt sitten johtuen erinäisistä syistä, joita tässä nyt ei tuskin tarvitse eritellä kellekään, jotka hänet tuntee. Mutta. Niin ja nyt sitten on vähän paljasta pintaa sitten niille, ketkä sitä halus. En tosin aio tän enempää näyttää, koska ei ole tosiaankaan mitään näytettävää. Mutta mä palaan tonne aurinkoon ja siis palaan ottamaan aurinkoa, varmasti taas palaan siellä uudestaan. Katsellaan taas huomenna lisää.